Sen emä on Viku Vietti ja emänisä Poikaluomus. Hevosen on kasvattanut ja sen omistaa Päivi Lammi. Ja omistusoikeuden vuokraajana on Heli Rainio. Herkkuhurmaus on kantakirjattu vuonna 2010. Ratsukantakirja on toisella palkinnolla ja sillä on 7 jälkeläistä. Herkkuhurmaus on sijoittunut erinomaisesti laatuarvostelussa 3-, 4- ja 5-vuotiaana ollen muun muassa 4-vuotiaana kokonaiskilpailun toinen ja sai silloin rakenteesta 41 pistettä. Herkkuhurmauksen menestyksenura ei ole jäänyt ikäkausikilpailuihin. Se on muun muassa viime vuoden Suomen hevosten koulumestari ja osallistunut myös viime vuonna Suomen hevosten estemestaruuksiin. Olen 9. ja kilpailee myös tänä viikonloppuna täällä Suomen hevosten estemestaruudesta. Herkkuhurmausta kuvataan yhteistyöhaluiseksi, itsevarmaksi, rohkeaksi ja hyvän tuuliseksi hevoseksi. Ja seuraavana otamme esittelyyn Iso Elmeri. Iso Elmeri on 8-vuotias ruuna. Sen emä on Matara ja emänisä Suikku. Hevosen on kasvattanut Henri Paavilainen ja sen omistaa tänään hevosta esittävä Heli Rainio. Tämän urheilullisen hevosen suvussa kohtaavat Suomen hevosjalostuksen parhaimmisto sekä ravi- että ratsupuolelta. Iso Elmeri on aloittanut kilpailun 5-vuotiaana sijoittuen niin koulu-, este- kuin kenttäratsastuskilpailuissakin. Ja 5-vuotiaana hevonen sijoittui myös nuorten Suomen hevosten laatuarvostelussa 3. sijalle. 6-vuotiaana Iso Elmeri saavutti kasvattajakilpailun 3. sijan esteratsastuskilpailussa. Kilpaurallaan Iso Elmeri on voittanut aluetasolla sekä estemestaruuden että kenttäratsastushopeaa. Ja myös tämä Iso Elmeri nähdään tänään Suomen hevosten estemestaruuskilpailussa. Ja seuraavana esittelyyn otetaan Ori Veeran Taaveri.